Onko Kluvin galleria jonkinlainen kiviriippa? Ei sitä voi kiviriipaksikaan sanoa, mutta sehän on upea tila, hienossa paikassa, hienossa rakennuksessa, mutta siinä on paljon asioita, jotka ei ole kohdallaan. Ja yksi on se, että suurelle yleisölle se ei ole saavutettavissa. Tennispalatsissa Kluvi-taiteilijat ja näyttelyt saisi paljon enemmän yleisöä. Minkä merkitys sillä on, että se on tietty arkkitehtoninen tila ja tunnetun arkkitehdin suunnittelema ja ajanmukainen ja toiminut siinä vuosikymmeniä juuri tuolla lailla? No, nämä on hirveän tärkeitä arvoja kaikille taidehistorioitsijoille ja museoihmisille, mutta se, että miten sovittaa siihen sitten sen, että meidän tärkein tehtävä on saada taidetta yleisön nähtäväksi ja Helsingin kaupungin museona, niin totta kai tämä yleisösuhde on ihan keskiössä. Eikö museon tehtävä ole myöskin vaalia sitä kulttuuriperintöä, joka sen haltuun on uskottu, eikä luopua siitä itse? No, nämä kaksi asiaa on vaakalaudalla. Onko tärkeämpää kehittää ja tehdä saavutettavammaksi nuorten taiteilijoiden kokeilevaa taidetta, nykytaidetta, jota museokontekstissa ei hirveän usein näe, vai onko se sitten tämän museaalisen tilan vaaliminen? Se on vaikea valinta, mutta valintoja täytyy tehdä. Kluvin galleria ei kuitenkaan näinä vuosina satsattu juurikaan, että se on jätetty vähän niin kuin eräänlaiseksi joutomaaksi tai jollain lailla. Mä en sanoisi, että siihen ei ole satsattu. Se on 50 vuotta jo melkein toiminut, että siihen on satsattu koko ajan. Nyt vaan täytyy arvioida, että alkaako nämä satsaukset olemaan sen verran suuria, että niiden hyöty ei enää ole taiteilijan eduksi eikä yleisön eduksi. Mä en niin näe sitä, että millä lailla siihen olisi satsattu. No, siihen toimintaan menee meillä huomattava määrä henkilöstöresursseja, maksetaan siitä tilasta jatkuvasti vuokraa ja totta kai toimintakin vie kuluja. Ja kun markkinointi ja viestintä sellaisessa ympäristössä kuin Senaatintorin ympäristössä vaatisi aika järeitäkin toimenpiteitä ja paljon toistoa, niin siihen on satsattu niin paljon kuin siihen on pystytty satsaamaan, mutta jos Kluvi olisi tässä Tennispalatsin kontekstissa, niin toimintaa voitaisiin ihan eri tavalla ottaa mukaan tähän meidän muun toiminnan ja muiden palvelujen piiriin. Ja se pitää sisällä markkinoinnin ja viestinnän. No, mä lasken, että jos siellä on noin 7000 kävijää vuodessa ja jos on noin 215 päivää auki vuodessa, niin se tekee noin 33 kävijää päivässä keskimäärin, mikä on oikeastaan aika hyvä luku. Ja jos ottaa noin kulut vielä huomioon, niin se on 5-7 euroa per kävijä. Että se on kustannukset. 11 euroa per kävijä. Okei, mutta osa näistä kuluista olisi myöskin tuolla Tennispalatsissa, että se kuitenkaan on ihan hirvittävän suuria summia ja kohtalainen, sehän on kuin joku pienen kaupungin taidemuseon vuosikävijämäärä. Mutta onko Helsinki pieni taidekaupunki? Ja se, että kyllä mua surettaa se, että kun Tennispalatsissa jo nyt käy noin 80 000 kävijää ja samalla me tuotetaan tämmöistä hirveän korkeatasosta ja hienoa näyttelytoimintaa, niin sen piiriin löytää vain 7000 kertaa kävijät. Me ei puhuta kävijöistä, kun me katsotaan sitä kävijämäärää, koska siinä on paljon toistuvia käyntejä. Et se toiminta on niin hienoa ja ne näyttelyt on niin hyviä, että minusta ne ansaitsisi tulla nähdyksi täällä tässä mittakaavassa. Ja samalla kun me tuodaan taiteilijalle kävijöitä, niin me tuotaisiin myös tämä yleisö kokeilevan nykytaiteen pariin. No, onko mietitty sellaista vaihtoehtoa, että jonkinlaista substanssipitoista galleriatoimintaa siellä jatkossakin tehtäisiin ja nimenomaan Helsingin taidemuseon tuottamana, mutta että sitten tämä nykyinen galleriatoiminta sieltä siirrettäisiin sellaisena kuin se on se gallerian nuoreen taiteeseen satsava linja, että se tuotaisiin tänne, mutta että kuitenkin voitaisiin jatkaa tuota. Mun mielestä tässä on nyt avattu keskustelu, kun asia on tuotu johtokunnan esityslistalle ja tästä on hyvä jatkaa. Kaikenlaisille ajatuksille me ollaan tietenkin avoimia
Mutta täytyy pitää kirkkaana mielessä se, että tämä tila ja sen arkkitehtuuri on yksi asia, ja sitten on se Kluuvin hieno perinteikäs toiminta, ja se toiminta on yhtä lailla tärkeää ja hienoa kuin se tila, kun se tilakin on. Alusta lähtien silloin 68, kun näyttelyt valittiin sinne Kluuvin galleriaan, niin yhtenä lähtökohtana oli se, että sinne pitää saada nuoria taiteilijoita, 35-40-vuotiaita. Ja meidän kysymys on se, että vastaako nämä hienot Kluuvin gallerian tilat enää niitä vaatimuksia, joita nykytaiteilijoilla on tänä päivänä. No, osa taiteilijoista on hyvin tyytyväisiä ja toivoo sen jatkuvan, ja osa on sitä mieltä, että parempiakin voisi olla. Mutta kyllä mä niin kuin itse, kun mä katson sitä niin ulkopuolelta, niin musta näyttää, että siellä on hirveän paljon olisi hyödyntämättömiä mahdollisuuksia siinä. Mutta kyllä jälleen kerran niin kuin palatakseni tähän saavutettavuuteen, niin se on kyllä nolo juttu, että sinne ei pääse pyörätuolilla, sinne ei pääse liikuntaesteinen pitämään näyttelyään tai katsomaan taidetta. Joo, mutta että me ei voida muuttaa niin kuin 60-luvun maailmaa jälkikäteen toisenlaiseksi, mutta sitten taas jos ajatellaan sitä, että mitä se voisi olla, niin kun siihen ei koskaan, sille ei isosti satsattu koskaan, niin olisiko kuitenkin mielenkiintoista nähdä, että mitä tapahtuisi, jos kerrankin tosissaan satsattaisiin. Täytyy muistaa, että sit myös se toimintaympäristö, missä Kluuvin galleria sijaitsee, on muuttunut valtavasti. Et yksi semmoinen hirveän arkipäiväinen asia on se nimi. Suuri yleisö sotkee sen jatkuvasti Kluuvin kauppakeskukseen ja etsii sieltä galleriaa, joka esittelisi nykytaidetta. Heillähän on ollut erilaisia pop-up-gallerioita myös siellä. Nämä on semmoisia asioita, että ne täytyy ottaa myös huomioon, kun tätä tarkastellaan. Mutta on kaksi asiaa. Hieno näyttelytila, arkkitehtonisesti upea, ja hienoa näyttelytoimintaa, ja miten nämä kaksi asiaa sovitetaan niin, että molempia voidaan hyödyntää, ja nimenomaan sitä näyttelytoimintaa pitää minusta kehittää. Se on meidän tärkein tehtävä taidemuseona, että me ollaan tuottamassa ja antamassa taiteilijoille toimintaedellytyksiä, kaikkein parhaimpia toimintaedellytyksiä. Senhän voi nähdä myös niin päin, että nämä kaksi eri puolta kietoutuu toisiinsa, ja jos luovutaan nyt vaikka siitä hienosta tilasta, niin menetetään huomattava osa siitä, mikä siinä nyt on arvokasta. No, sitten on yksi asia, mikä minusta on kanssa arvokasta tässä Tennispalatsin kontekstissa, on se kansainvälisyys. Täällähän käy paljon kansainvälisiä kuraattoreita, me tehdään jatkuvasti kansainvälistä näyttelytoimintaa. Ja minusta se on semmoinen asia, joka on muuttunut tässä 50 vuoden varrella meidän Kluuvin gallerian toiminnassa. Että se kansainvälinen näkyvyys nuorille taiteilijoille, joka tämän Tennispalatsin kontekstin kautta tulisi, on myös hyvin merkittävä bonus. Jos ajattelee erilaisia ideoita, miten siihen voisi satsata, niin voisiko ajatella, että siellä olisi vaihtuvia korkean profiilin kuraattoreita, voisiko ajatella, että sinne tuotaisiin korkean profiilin ulkomaisia taiteilijoita pitämään intiimejä pieniä näyttelyitä? Varmasti tulisi ihmisiä enemmän katsomaan niitä. Näitähän myös on kokeiltu myös, muista Tom of Finlandin näyttelyn. Siellä on ollut myös kansainvälisiä juhlaviikon näyttelyitä. Nyt on uusi tilanne taidemuseon historiassa. Meillä on tarjota tällainen vaihtoehto. Ja voi olla, että tulevaisuuden kannalta tähän kannattaisi tarttua. Miten sitten vielä ajatellaan, että kun siinä on kuitenkin niitä lähiympäristön Senaatintorin alueen pihoja kehitetään nyt voimakkaasti, muuten sieltä hädetään virastoja pois ja tilalle tuodaan elämää ja kahvilakulttuuria. Siellä on valtavat matkailijavirrat jo muutenkin, ja jos pitemmällä tähtäimellä mahdollisesti joku uusi taidemuseokin tulee sinne nurkille, sehän muuttuu ihan kokonaan toisenlaiseksi. Olisiko tämä just se huono hetki luopua siitä tilasta? No, tämä on sitten semmoinen visio, ja olen samaa mieltä, että niitä kortteleitahan pitäisi elävöittää, mutta se on sitten ihan eri projekti, joka pitäisi ottaa rahoittaa ihan erikseen ja ottaa se kehittämiskohteeksi niin, että myös se piha tulee mukaan. Ja se on semmoinen suunnitelma, joka ei ainakaan
nykyisellään kyllä tähän taidemuseon talouteen mahdu. Meillä on tulossa tänne kaksin verroin tilaa, ja tämä on upeaa arkkitehtoonista tilaa myös tämäkin, vielä vanhempaa kuin Kluuvin gallerian tila. Ja totta kai me halutaan, että tämä toimii myös mahdollisimman hyvin. Mutta jos tehtäisiin isoja satsauksia, siinähän on kuitenkin valtava potentiaali, jos olisi mahdollisuus ja jos joku ajaisi sellaisia isoja satsauksia. Tämä on täysin mahdollinen skenaario tämäkin. Ja mistä se lähti se halu niihin isoihin satsauksiin? No, kuten sanottu, niin tämä tilahan on tilakeskuksen hallinnoima, niin kuin se talo muutenkin ja se piha, se sisäpiha siinä, että on varmasti sitten laajempi projekti, joka liittyy kaupungin kiinteistöihin. Niin, no tietenkin se sisältä, taidemuseon sisältä näyttää laajana kaupungin projektina, mutta sitten ulospäin se näyttää siltä, että tämä on kaupungin sisäisten palikoiden sisällä olevaa sitä, että yksi käsi ei tiedä, mitä toinen tekee. No, tätä täytyy kysyä kaupungin talolta. Meillä on nyt tämä projekti, joka on meidän resursseja isosti sitova. Todella mä muistutan, että 2500 neliötä on aukeamassa ensi vuoden syksynä Tennispalatsissa taiteelle, nykytaiteelle ja meidän kokoelmille. Ja tämä on huikea mahdollisuus. Ja totta kai me halutaan täällä hyödyntää sitä työtä, mitä me tehdään muutenkin. Ja sitä pöhinää ja nuorten taiteilijoiden tuomaa energiaa, koska se on ehkä se paras asia siellä Kluuvissa. Ja nyt tuntuu, että se energia on vähän kapsuloitunut sinne neljänteen kerrokseen pihan perälle. Emmassa Galleria Aarni just lopetettiin tämmöinen galleria, joka toimii ison museon yhteydessä. Missä olisi sään toimiva esimerkki sellaisesta galleriasta, joka toimii museon kainalossa niin, että se kukoistaa? No, tämähän on ainutlaatuinen konsepti, tämä Kluuvin gallerian konsepti, ja siitähän on kyse, että se siirretään konseptina tänne. Täällä se tapahtuu se valinta- ja hakuprosessi täysin museon henkilökunnan tekemänä, ja se liittyy, ne prosessit liittyy niin tiiviisti tähän museon muihin prosesseihin. Tämä ei ole ulkoistettu jollekin muulle toimijalle. Ja mä uskon, että siinä on se Kluuvin gallerian hienon historian yksi hirveän oleellinen palikka, että se on liittynyt niin tiiviisti museon toimintaan, taidemuseon toimintaan, että sitä laatua on pystytty pitämään hyvänä. Ja nythän ei ole ollut puhetta siitä, että näyttelyiden taso tai laatu olisi huonoa. Sen kaikki myöntää, että tämä toiminta on hienoa, mutta se, että tila alkaa tulla vastaan. Ja sitten täytyy olla realistinen. Ei Kluuvin gallerian tilat tulisi koskaan vetämään 83 000 kävijää. Ne räjähtäisi. Se ei varmasti sovi noin suuren mittakaavan näyttelyihin, mutta olisiko joku pienempi mittakaava, joka olisi riittävä, vai onko tämä siis, mun mielestä tässä on tärkeä periaatteellinen kysymys, että asettaako tässä nyt museo kävijämäärät tavallaan sen kulttuuriperinnön vaalimisen edelle? Me nimenomaan nähdään tässä mahdollisuus altistaa yleisöä nykytaiteelle, ja se on musta niin arvokas asia, että saadaan tätä uutta kokeilevaa nykytaidetta suuren yleisön nähtävälle. Ja samoin se, että tuodaan sitä yleisöä myös sille taiteilijalle. Et mä uskon, että moni nuori taiteilija kyllä arvostaisi tätä tilaisuutta. Niin, mä en vieläkään näe niitä niin kuin poissulkevina asioina, eikö ne nuoret taiteilijat voi tuoda tänne ja edelleen ylläpitää galleriatoimintaa sitten siellä Kluuvissa jollain muulla tavalla? Niin, se on se, että miten resurssit riittää.